sunnuntaina. Ja mä en ollut silloin vielä uskossa, mä tulin sitten myöhemmin siinä syksynä uskossa. Mä kattelin sitä äijää, miten se selittää, että Jeesus pelastaa ja kaikki rakastaa ja mitä kaikkea. 80-vuotias tulee 18 päivänä tänne linnaan selittää tommosia juttuja, että tuossa on pakko olla jotain. Mä sitten ulkoilussa kyselin kavereilta ja muuta, että viekoen tuossa on joo, että saa sitä rahaa. Ja mä ajattelin, että ei varmaan saa, että saa elää jotain muuta. Mä sitten rohkaistuin siitä sen verran, että mä pistin talon pastorille Putin lapun mukaisessa virallisesti vangin asiansa esittämislomakkeen. Ja pyysin päästä mukaan rahanottopiiriin. Pastori pisti nimen listaa ja se oli menoa. Siellä oli sitten uskovia muita tietenkin ja vankejakin ja näitä vetäjiä. Otti mun nimen oikein edustukseen vihkoa ja lupasi rukoilla mun puolesta joka ilta ja päivä ja hetki. Ja mä ajattelin, että mitäköhän tästä tulee. Mä olisin siellä jo murtuussa syksyllä, mutta sitten se tuli keskiviikko ilta 28.2007. Mä olin siellä suljetulla ja mä katsoin peilistä itteeni silmiin. Mä olin, ei se mitään jälkeen. Mä olin niillä ihan miten sattu. Ja siihen aikaan vieläkin yksi mun idoleista oli Emilis.
Se on täältä Amerikasta sellainen presto, että varmaan kuulin. Mä ajattelin, että Elvis kuoli 42-vuotiaana todennäköisesti yliannostuksia, vaikka virallinen kuoli, se oli sydänkohtaus. Mulla oli sama tavoite, että mä olin touhunut tuolla siviilissä niitä juttuja, perustanut jengiä ja riakkunut tuolla maailmalla päivääkään töitä tehneet, eikä mitään veroja maksanut. Elämä oli ohi. Mulla oli tavoitteena 42-vuotiaana vetää överit ja kuolla sinne linnaan, niin kuin Elvis kuoli Gracelandiin. Sitten mä olen syntynyt ensimmäinen joulukuuta, niin se olisi ollut lauantai. Keskiviikko ilta 3 päivää ennen, niin selliin tuli semmoinen käsittämätön rauhan ilmapiiri. Mä polvistuin sängylle. Se tuntui kuin semmoinen, ei nyt kovin voimakas, mutta semmoinen lämpö, semmoinen sähkövirta tuli ihan päästä varpaisiin fyysinen kokemus. Mä en pystynyt muuta kuin kiittämään, koska mä en nähnyt enkä kuullut mitään, mutta mä tunsin, että nyt tuli jotain. Se oli Jumalan rauha Jeesuksen pyhä henki, joka tuli isäntillä uskoon. Ja mä koin siinä, että nyt lähtee semmoiset pyörät mun elämässä, että kaikki julkisuus on muuten, ne murhakirjoitukset on muuten, ei ole mitään merkitystä, että mä haluan puhdistaa pöydän ja jatkaa Herran omana tästä eteenpäin kohti pelastusta. Koska mä tajusin, että meillä on annettu tämä elämä sitä varten, että me elettäisiin Herran kunniaksi. Hänen tahtonsa mukaisesti ja kaikkihan me syntiä tehdään olla syntisiä, mutta sitten yrittäisi hyvää. Meidän tärkeä velvollisuus on pitää meidän läheisistä huolta ja itsestään. Noittaa Jumalan sana. Siitä lähti semmoinen prosessi sitten, että mä otin poliisin yhteyttä ja selvitin nämä aikaisemmat hommat ja siitä tuli aika monen sirkus. Kiitos Herran, oli semmoinen tutkinnanjohtaja kaikki, ettei mun tarvinnut niin sanotusti vasikoida ketään kertoa muiden juttuja, vaan selvittiin vaan omat asiani. Ja sain sillä tavalla rauhoittaa. Raamattuhan itse asiassa kieltää niitä kielimästä. Se lukee, että riitelee omat riitelijät vastattavat, mutta se on täällä muiden asioiden kielimäinen. Että mun paljon käynyt semmoinen. Nyt siitä sitten mä joudun oman turvallisuuden takia turvaosastolle ja siinä ihmeteltiin ja varmaan entiset rikostoverit kaikki miettii, että mitä kai nyt kertoo, mutta nyt mä sanoin, että se oli kiva omat asiat, että jos mä olisin kaikki tietoni kertonut poliisille, niin olisi tarvittu muutama vankila lisää tänne Suomeen. Ja jokainen vastaa teostaa eteen, mutta mun tehtävä tuomita eikä selvitellä muiden asioita. Mun on vaikea, ei enää ole, mutta alussa niin mä olin itseni pahin epäilijä ja mä sen verran tietoinen, mitä sen netissä musta kirjoitellaan, että ei moni muukaan uskottaa tähän muutokseen. Mä tiedän nyt, tää on varma juttu, tää toimii. Mä oon käyttänyt 20 vuotta kovia huumeita, mutta mikä ei ole kolahtanut niin kuin Jeesus ja pyhä henki. Tää on varma juttu ja tavoitteellisen arvoinen homma. Kaikki asiat järjestyy ja vaikka järjestyskään, niin uskon päämäärä on sielujen pelastus on Raamattu. Se on se juttu, että mihin tää päättyy. Ikuiseen kirkkauteen, ikikunniaan. Kahdeksan häiriä. Toinen vaihtoehto on se kadotus. Ikuinen ero Jumalasta. Kuka sinä olet? En aika minä. Eikä ole mitään välimuotoja katolisten kiirastelua, mutta ei muita höpöjä juttuja. Vaan päivässä elää. Me voidaan valita se tässä elämässä. Niin kauan kuin elämä on toivoa. Ja täällä on aika paljon ihmisiä tullut kuuntelemaan. Ja niitä, ketkä epäilevät, jotka ehkä on tehnyt ratkaisuja luopunut, niin mä kehotan, ottakaa tämä Jumalan sana vakavasti. Tämä on ihmisen elämän manuaali, eli käyttöohjekirja. Tämä ei kerro kaikkea. Ei sitä, että mitä pitäisi tehdä asuntoneuvottelijansa muiden kanssa tai autojenkaatuksen, mutta tämä kertoo oleellisen sen, mitä Jumala meille haluaa ilmoittaa, miten pelastutaan, kuinka vältetään kadotus, kuinka me pitäisi kohdata lähimmäistä. Helppohan meidän olla ystävällisiä meidän ystäville ja omaisille ja niille, jotka kehuu meitä. Entä sitten, kun tulee pilkkaaja ja semmoinen, jolla on vaan pahoja ajatuksia susta, jopa sortaa sua ja ehkä lyöä ja muuta, niin sitäkin pitäisi vaan siunata. Olen joutunut tuolla vankilassa muuta kertaa valitsemaan sen, vaikka mä oon entinen nyrkkeen ja painan satekiloa, mä saan varmasti palustautua, mutta en mä ole löynyt kertaakaan takaisin sen, kun mä tulin uskoon. Se haluaa lähteä minusta. Minussa oli paha murhan henki. Mä tulin jengiläinen ja alapainossa, niin
Sinulla tuli erimielisyyksiä siellä. Mä rupesin heti suunnittelemaan sen vastustajan hengiltä ottamista. Tämä on ihan sairastavaa. Se oli oikeasti puhutaan riilaista sen edusta, että se oli joku sellainen. Pidin itseni erityistapauksena. Mua ei koske laitiikan määrä. Se voi tehdä just niin mukaan. Mutta onneksi Suomi on semmoinen yhteiskunta, että tämmöinenkin entinen ammattirikollinen ja kolmoskuraaja voi saada harmaa. Ja ihmisten silmissä vielä mahdollisuudet muutenkin muuttua. Tämä muutos on jokaiselle mahdollisuus. Ei tarvitse olla mikään kovalla onne tai mikään muukaan. Me kaikki tarvitaan Jeesusta. Uli Jukosta presidentti ihmistä. Kaikki tarvitaan Jeesusta. Ei se ole mitään erotusta. Jumala ei erottele ihmisiä meidän käyntiinsä. Ihmisiä on vain yhtä lailla syntisiä. Mutta ne, ketkä on ottanut Jeesuksen arvon vastaan, on armahdettuja. Siinä on se. Ihmisiä on vain yhtä lailla syntisiä. Sitten on armahdettuja. Ja nyt se mun entisyys ei mua kiinnosta yhtään. Ja eikä varmaan teitäkään, mutta niitä, ketkä kiinnostaa, niin Googlesta löytyy NPK tai Lati, jossa sieltä löytyy kaikki ne jengi höpö jutut, mistä ei mitään puhumista. Eikä mulla ole tulevaisuudestakaan mitään tietoa. Mulla on elinkautinen tuomio, joka tarkoittaa Suomessa 12 vuotta minimaa. Se tulee nyt syksyllä täyteen. Kukaan ei kerro, kun sitä ei päättyy, mutta siinä ylhäällä, varsinkaan unkoilla. Mutta joskus se päättyy, mikä mua odottaa sitten. Ehkä mä tulen tänne toistakin juttelen, jos jotain kiinnostaa kuunnella, mutta se, että mulla on uskova perhe, uskova appivalimat kaikki. Ainoa, mikä mua tässä harmittaa tässä uskonnollisessa on se, että mä en tajunnut tätä aikaisemmin. Ja alle 20-vuotiaana mä rupesin ammatikseni tekemään rikollisia. Mutta se johtui siitä, koska tämä maailman ruhtinista, joka juottaa tätä alkoholia ja huumeita näin nuorisolla, teki saatavan sielun vioihin. Se on just semmoinen kierroille ovelle ja monen valheen, tuhannen valheen isältä. Se saa meidät tekemään juttuja, mitä me ei tahdeta. Meistä kaikki on tehnyt semmoisia asioita jälkeenpäin, kun meidät ei voi saada jäädä tekemättä. Ja sitten me ihmetellään, että miksi me tehtiin ne, vaikka me ei halua. Se johtuu siitä, koska se on niin ovela se sielunviholle. Suurin osa ihmisistä kulkee harhassa. Ne tavoittelee jotain kesämökkejä ja kurjeveneitä. Ja moni luulee tuolla linnassakin, että kun voitaisiin lotossa 1 000 000 euroa, niin ongelmat ratkaisivat. Mä oon ihan varma siitä, että silloin minulla sitä alkaa. Mulla on ollut rahaa ja vaikka mitä, mutta ei mistään tullut sellaista varmuutta. Nyt ei ole yhtään rahaa eikä ole mitään omaisuutta kuin velkaa. Mutta koskaan mä en ollut näin onnellinen. Niinkin. Mun rakastava aviopuoli, se on ollut kiva poika ja kivat ystävät. Ja entisiä jengikavereita, kun mietin, niin kaikki, ketkä ei ole tehnyt parannusta, niin ne on joko linnassa taas pitkällä tuonnolla. Sellainen kymmenkunta kaveria tässä 6 vuoden aikana kuvannut. Yksi mun kaveri just tuossa luottamieheen, niin se oli tuolla jäähallissa, mä oon moikkaamassa lasilta ja tuli halaamaan ja miettii näitä uskonnollisilta, mutta viime talven on asti, niin huumeisiin ja alkoholiin yllämmistyksiä kuvaa. En tiedä mitä kävi, Jumala yksin päättää, kun on pelastunut, mutta se harvittaa pelääminen hukkaan. Olet vanha tai nuori, tänään voi olla se päivä, että sä voit syntyä uudesti ylhäältä, niin jos sinne pelastaa itse. Ei mitään herkeä pyörittää nimellä markkinoilla ja tapakka-elämässä, kun myös kohdassa. Mä en tuomitse ketään, mä vaan kerron, mikä on se oikea vaihtoehto. Ja se on se, että me otetaan tää Jumalan sana tosissaan. Ei ole mikään juttu, jos epäilet sitä mun muutosta. Jumalalla, joka on alussa voi taivaan ja maan sanoa Raamattu. Luonut maailman kaikkeen. Ihallinen kalaksi. Käännyttää sitten yksi pikkurikollinen jostain Suomesta Lapinjärjestä, kun tosi joku megalomaanen hullu, joka luulee olevan se pyrkoista taas. Ei se ole mikään juttu, Jumala. Samoin tämä on mahdollista meille kaikille. Jumala on luonut meidät omaksi kuvaksi ja haluat, että me pelastetaan. Jumalan tahto on, että kaikki pelastuu sitten. No. Mä tänään tietysti mietin etukäteen, mitä mä täällä sanoisin. Koskaan ajatus sitä, mitä on mielessä, mutta mä oon lähtenyt siitä, että mä puhun, mitä sylkisuuhun tulee, että mä en näitä helvettä hirveästi suunnitella, mutta Raamattu ei mennyt paljon kerro helvetistä eikä taivaasta, mutta sen verran kuitenkin on, että se lukee, että kun oli vedenpaisumukset ja kun Jumala katsoi, että se oli ollut ihmisen, niin tämä tuleva maailma on talletettu tulelle. Joku päivä kaikki tämä
katoaa ja tulee uudet taivaat, uudet maat. Siitä mä haluaisin jotain lukea tuolta kirjasta eikä omasta muistista. Johanneksen ilmestyskirja, luku 21, siitä alusta. Ja minä näen uuden taivaan ja uuden maan, sillä ensimmäinen taivas ja ensimmäinen maa ovat kadonneet, eikä merta enää ole. Ja pyhän kaupungin, uuden Jerusalemin, näen laskeutuvan alas taivaasta Jumalan tykää, valmistettuna niin kuin morsia miehellensä kaunistettu. Minä kuulin suuren äänen valtaistumalta sanovan, katso, Jumalan maja ihmisten keskellä. Ja hän on asuva heidän keskellänsä, ja he ovat hänen kansansa, ja Jumala itse on oleva heidän kanssaan heidän Jumalansa. Ja hän on pyyhkivä pois kaikki kyynelit heidän silmistänsä, eikä kuolema ole enää oleva, eikä murhetta, eikä parkua, eikä kipua ole enää oleva, sillä kaikki entinen on mennyt. Näin se vaan on, että kun sanot Herra vastaan, niin sen jälkeen se on susta kiinni, miten käy. Jumala on uskollinen, eikä peru lupauksia, eikä liittoja. Se on ihan varma juttu. Hän on pistänyt tuonne taivaaseen, olette nähneet varmaan kaikki sateenkaaren. Siitä kerrotaan Raamatussa, on Jumalan merkki siitä, että liitto on ikuinen. Niin kauan kuin te näette sateenkaaren tuolla aina välillä, niin se tarkoittaa sitä, että Jumala varmasti on rakastaa meitä jokaista. Jos tämä muutos on mahdollinen, niin mulla on teille jokaiselle. Ottakaa vakavasti tämä. Elämässä ei ole mitään muuta vakavasti ottavaa kuin Jeesuksen vaatteessa Jumalan armoa. Kiitos. Amen. Kiitos, Late.